Itse ei olisi tarkka, kun mennään jokin kovin muuten. Vielä toi pallo, niin olisi hyvä. Mitä sen räällä saatte sen pallon? Äsken se ei vielä ole pallon. Sen räällä saatte. Jonne, pura vaikka tuolta paikalla yli, mutta älä keskelle vai. Tänne keskelle kestää sitä palloa, vaikka tuonne tuolta pelottaa. Jää vaan, Peetti! Hyvä syöttö, Peetti! Palo vaan, John! Hyvä pala! Pois! Pois! Vielä vaan! Alle! Alaspäin! Hyvä Tepu, ja ota vaan punaisen esikin. Hyvä Kappe. Ota oma punainen. Nyt katkoo ja ylös. Mene vaan ylös. Joo, anna mennä vaan. Hyvä Kappe! Maalille Vili noista, eikö je? Hyvä Leo! Puolelle veeti, vauhdissa. Kekki on keskellä. No niin, keskeltä selästä. Lähekki. Jonne! Hienoa peliä, hyvä pojat. Hyvä Aleksi. Alaspäin veeti. Mene vaan! Kiilo! Jonne vaihtoo! Totta! Aapo täällä laittaa. Jonne tulee! Kasper tuu esiin! Piti mennä Miro hei! Sinun piti mennä jo! Kiiva! Filip! Näin! Vielä vaan! Palle vaan! Pois! Maalille Vili! Saat Kappe. Palla vaan veesi hei. Palaat päin sieltä hei. Viimeen vapaa ja Aapo ylös. Mene vaan Aapo. John, mene. Mene! Hyvä Joona! Alas päivää aloittaa, vierellä vaan ja pallo pois! Nytte! Vielä vaan! Hyvä! Ja Lotta heitä ylös, tai Aapo valmiina! Heitä vaan! Hyvä! Hyvä Vili! Nyt menee Aapo pallo! Kaikki vaihtoo! Toni pelataan! Veeti ja Vili vaihto! Joona vaihto! Vielä vaan! Vielä pelakkaa! Joni alaspäin ja Aapo! Hei! Vielä Lotta! Aapo puolustamaan, nyt on kiire! Sinne vaan Kappe! Joni vaihtoo! Aapo vaihtoo! Markus kentälle! Siinä puolustamaan! Jere vapaaks! Mene vapaaks! Joni nopeasti! Kappe pyydä! Jere, vapaaks sieltä! Hei! Paavo! Hei, ylöspäin vai? Ylöspäin pelataan vaan! Ylöspäin vaan! Sinne vaan! Ylöspäin! Paavo on siellä! Hyvä! Hei! No mennään vaan! No mennään Ossi! Sinne vaan! Vielä! Hyvä pojaa! Puto! Mene vaan! Vielä vaan Ossi! Ja alaspäin!
Ei sulle voi pelata. Otta maalille. Ei ole peli. Mennään päin. Voit syödä.
Ossi valmiina. Ossi, Ossi, Ossi. Tieva, sun pallo kappe. Ja itä Jere. Sit maalille vaan. Katse ylös Petu. Hyvä syöttö. Sinne vaan. Vielä vaan Ossi. Ossi, töitä, töitä, töitä. Alaspäin. Vielä, vielä.
Peetu heti valmiina, kato kappe, kato kappe, kato kappe, kato kappe, kato kappe! Laita laita! Maalille vaan Jere! Sinne vaan Jere! Jätä siihen jo, Jimi avaa, Jimi avaa! Paavo palloon, Paavo! Paavo! Se meni rankkeri. Hyvä. Viiva taas. Vielä vaan, Johnny. Jonne sijoitti. Hyvä. Ylöspäin vaan, vielä vielä. Nyt vaan keskitytään peliä. Nyt on sama kappe, mene. Paavo! Tänne laitaan! Paavo! Ja täällä laijassa! Vie vaan ojalla! Paavo, elää vajalla sinne pallo! Vielä vaan! Hyvä! Niin Jonne, vielä! Pelaa, pelaa jos ei ole mielletty! Töitä, Jere! Sinne vaan, ohi maus! Vielä! Apu vaan osi vielä! Jonne, sulle tulee syöttö. Jonne. Ylöspäin, hei! Ai, rauha!
vaihto. Jees, näin. Laskee sisään syrjään, ei tarvitse voimaa. Nyt rauhoitetaan se teidän homma. Niin, nyt ei hätäällä. Nyt ei saa jännittää liikana. Ja tuon vilikka, tuon vilikka, tuon vilikka. Voitko se tänne kuin suomalaisen tänne valaan? Kattakee vähän missä on vastustaja pelkkä. Haluava! Ohi vaan! Rauhassa Vili! Loppuun asti vaan, ei tarvi puolesta kentästä vetää. Hyvä, vielä vaan! Vielä vaan! Haluutta heittämään. Joni, Joni! Sinne vaan, ylös vaan. Mennä vaan Vili, siihen mukaan vaan. Kappi, pallo vaan. Sit mennään. Anna vaan Vili! Ohti vauhtiin! Nyt mennä vaan Kappi! Loistavaa, Kappen! Häittikö miten Kappen? Nyt puhutaan omalle puolelle. Alaspäin vaan. Hyvä, se on vielä vaan. Alaspäin. Sitten kääntyy. Kummalle on? Tänne päin Kappe. Kappe, tuu tänne päin. Täällä on taas. Vaamu. Ja pistä vaan pallon väliin. Kappe, tuu lähemmäs. Seuraa täällä Noel. Asemalle. Mennään vaan! Luokse sinne nyt perkeet vielä! Onni! Onni! Vili ylöspäin! Huonepäin! Kuka veti? Vili mukaan apu! Onni ja Jona valin! Lotta pallon vaan! Pallo! Ai mitä? Oli siellä tuolla laajassa, missä pallo menee. Mä heti pelattavasti. Heti pelaa, älä nyt kiinnoa. Vielä vaan. Puolustamaan, puolustamaan. Hyvä vielä. Mennään vaan, Peetu. Mennään vaan. Älä ennen, Peetu. Vielä, vielä. Alaspäin. Alaspäin. Onni palloon! Onni palloon! Santtu maaliin! Maalille! Santtu kiinni jos auttaa! Santtu toiselle reunalle! Hyvä, hyvä! Mene nyt! Pois, pois! Vielä vaan! Hyvittänä! Ehkä yhteistyötä! Väliä pojat ehkä! Pallo vaan pojat! Vielä vaan Vili! Santtu! Töitä Vili! Anna mennä Vili! Siihen vaan! Jonne alas! Eeti ketä pidä? Vastaa Leo! Santtu! Uhu! Santtu! Santtu! Vielä viitavaa vaan! Ne vaan Joni! Vaihto! Valmiina! Voitakaa jätään! Joni heitään! Haapa! Hakemaan heitto siitä! Pitkä heitto sinne! Haapolle vaan! Ja nyt saat sen siitä! Päällä vaan! Päällä vaan! Onni pallo! Ne vaan nousu sieltä ylös! Jere ylöspäin! Jere ylöspäin! Hyvä oli! Pyydä Kasper! Hei, juostaa kaikki! Hyökkäämään vaan! Aapo keskellä! Tuonne laitaan leiri! Minua jää täällä! Hyvä! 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 Me vaan Kappe, me vaan! Vielä Stefan! Vielä Stefan! Sit ylöspäin! Jes, kaikki vaihtaa, nostaa! Niko, hei, noin vaihtaa! Sinne vähän Peetu vielä! Tää vaihtaa! No niin, tullakahan nyt sieltä! Kolmaa, Stefu! Maali potku, pojat! Heti kun joo! Nyt oli hieno, vähän se nyt jo pelaamaan! Pitää yrittää kovaa, niin tulee maali. Valmiina se liikahtaa, Anton! Valmiina! Noniin, mä olen viritänyt sen potkuun. Syödä Peetu siitä.
Ja sitten. Nyt taas sen. Perä. Yes,